Moikka YouTube! Ja nyt kuvataan tutoriaalia, että kuinka tehdä Bookit serveriin. Ensinnäkin luotte uuden kansion. Nimeätte sen nimeksi serveri. Menette Craftbookitin sivuille. Mä linkkaan tän vielä jo. Sitten lataatte tähän uusimman täältä. No niin, sitten te lukee täällä. Panette tallennaa. Nyt se kuva ei kuulata täällä sit vähän aikaa tätä. Itse asiassa poistaa nää sillä aikaa. Poista luottamusta. Noin, nyt on hyvä. Pistetään Feed Me One Click Headshot soimaan sinne taustalle ihanasti. Kyllä se siitä käynnistyy. Do you like his music? No. Nyt on hyvä. Unnettiohjaus tässä. Kelataan Safarilla jotain. Ai vittu. Toi vissi sattu. Mut silti. Eli otatte nyt sen aikaa, että lataa tänne Craftbookitin. Tuota. Jos joku sinne, joku tietenkin kommentoi ehkä, et miten mä oon saanut tän Windows 7 tälleen. Tässä mä en ole kertomaan, mä tein tutorialin siitäkin jo jossain vaiheessa. Niin mä tein tutorialin siitä ja silleen. Näytä se siitä kanssa. Kokohan se sitten. Miten ihme? Ei tässä koskaan mennä näin kauan. Jaha. Teki siis tolleen. Laatte tän täältä. Siirrätte tän tänne. Trustia. Avaatte tämän. Täällä lukee Craftbookit. Otan tää tästä. Uusi. Sitten tekstitiedosto. Pistätte sen nimeksi vaikka jotain. Ja avaatte sen. Kopioitte tämän täältä. Sitten, mulla ei ainakaan, no, teillä pitäisi laittaa Java 7. Tallennuskansio, mikä on. Mä pistän tämänkin descriptioniin. Kopioitte tämän täältä, no voi jumaliste. Noin, kopioi. Tallenna. Ei oo. Sitten nimeä uudelleen. Nimeä uudelleen. Pistä lukee liitä. Sun Craftbookit. Ja täältä tallennan nimellä. Run.bat. Kaikki tiedostot. Ja noin. Nyt täällä on tämmönen. Sitten toi tonne. Ja klikkaatte ruunu. Ja nyt se pitäisi alkaa tekemään sitä servua. Tässä menee sitten jonkun aikaa. Mut sit tähän on silleen, et on se Hamatsi-versio siitä. Tässä mä opetan, että miten tehdään Hamatsi siitä serveristä.
Voi hitsi. Siinä sitten kun on tehnyt tää eka kerran, siinä ei mene enää sen jälkeen yhtään tai läheskään kauan kun tässä nyt menee. Et sinne ei oo sit pöykämästä. No niin, nyt siinä meni melkein minuutti. Stop. Ja... Ja se tälleen nyt meni sit. Joo, no. Okei. Do you like his music? No niin, ja nyt. No. Niin nyt teillä on servu luotu. Sitten ottaa tomaatsin, teillä on nää verkko. Tähän verkon nimi tänne, verkon salasanat. Pistetään vaikka panda ja vennä. 4. Salasana panda. Panda ja luo. No niin, nyt siellä on nää 5 pandaa ja vennä. Eli sit kopioi IPv4 osoite. Nyt se omistan 2 Minecraftia, Premium ja Crackedin, mutta se Premium... Se nimi on niin ihmeellinen. Sitten täältä otatte sen. Oho. Ja play. Joo, servut jotenkin päällä. Ei, en sulje vielä. Sulje ikkuna. Sama nyt se meni silmään räpäyksessä. Pois. Nyt se tekee. Pisti sen päälle. Kyllä tää käynnistyy tässä vielä. Eli nyt se käynnistyy. Sitten menette tänne. Liitätte sen sinne ja... Se vissiin on täällä. Joo, se on täällä. Ai jaha. No mut sinne kumminkin pääsee. Mä unohin. Ja nyt se on valmis ja... Pistetäänpä pari plugaria sinne. Ei tässä kyllä ennen näin kauan mennyt. Ihan sama. Craft bookit. Bookit. Okei. Bookit.org. Mun netti on jostain just hitaana. Klikkaatte Get Plugins. Ja täällä on näitä plugineja. Pistetään vaikka Eiku, pistetään se out. Otatte tän ensimmäisen tästä. Ja download. Tallena. Hei, eikö se oo vieläkään? Oho, onhan se. Poista noin. Täällä on tää Automate plugineihin. Siellä ei oo vielä mitään. Ohitaan kaikki.
täällä on tää Outme. Ja käynnistätte serverin. Nyt se alkoi pistää sitä päälle. No niin. Se tosiaan menee vähän aikaa aina. Mä täältä. Ai niin joo, muuten pitää tehdä tää. Tossa ei tuu koskaan mene mulla ainakaan vähemmän aikaa. Mette server. Sitten mun mielestä tähän ei pitäisi pistää mitään. Tai voi täältä pistää. Ainakin jos ei ite pelaatte Pukkitis yksinään ne. Tai sit samalla netillä, niin silloin ei tarvitse pistää vissiin. Kirjoitetaan false, jos teillä on cracked. Mä tuun tosiaan tekemään tästä nyt sen. Siis varmaan alan ja servun, et sit tulee 247, niin sen semmosen ajattelin. Oho. Mut joo. Nyt se on tonne. No niin, nyt se muutti tonkin. Ja nyt se pitäisi toimia. Ainakin. Okei. Joo, vaihtaa resurssipaket ainakin. Mut mä tuon kuvan minestä Let's Playt, mut älkää odottako, että se olisi näin lakista, koska se ei tuu ole näin laginen. Ja nyt ei ihan pystytte hakkaan täällä. Niin, piti näyttää vielä se Outme-homma. Toimiiks se? Tää lukee tulleen. Eli tää pitää kirjoittaa säy alkuun. Kirjoita tänne OP-nimi. Niin nyt mulla on OP. Joo. Ja täällä on nämä tärkeimmät. Mut se vielä sit mun servusta. Mä en tuu tekeen sit mitään semmoista hullua, että mä teen mahdollisimman vanillaan siitä. Niinku ylläpitokin niin pyrkii pelaan sitä ihan vanillana. Mut se olisi tällä kertaa sitten moikka. Tämmönen stop ton. Ja mä olin relocate, se on mun osalta moi.